Tiger Woods PGA Tour 07 Wii-versio tuo konsolipelaajille aivan uudet ulottuvuudet virtuaaligolffauksen saralla. Tiger Woods ja monet muut maailman huippugolffarit haastavat pelaajan omaan Major-turnaukseen, jossa tiit lentävät ja pallot pomppivat. Peli ei jätä ketään virtuaaligolfin ystävää kylmäksi. Enää ei näpäytellä eikä ohjata tatteella, vaan swingataan Wiimote-ohjaimella oikeiden golffaajien tapaan. Peliin on lisätty muutamia uusia mini- ja moninpelimuotoja. Voit haastaa muita pelaajia erilaisissa moninpeleissä, kuten Stroke Play, Match Play tai vaikkapa The Skins-pelimoodissa. Pelissä on myös paljon uusia kenttiä, jotka tuovat pelille kaivattua monipuolisuutta. Pelissä on mukana uusia PGA Tour-lisenssoituja kenttiä, muun muassa The National ja The Ocean Course. Kaiken kaikkiaan Wii-versiossa on mukana 18 kenttää. Uusien pelimoodien ja kenttien myötä pelattavaa löytyy monelle henkilölle aina ensikertalaisista pro-pelaajiin asti. Virtuaaligolffauksen pelattavuus on uudella asteella Nintendon Wii liikkeen tunnistavan ohjauksen myötä. Pelattavuus PGA Tour 07 on erittäin hyvä. Pelaamisesta on tullut erittäin viihdyttävää ja peliä voidaan luonnehtia golf-simulaatioksi. Pelaajan liikkeet jäljentyvät hienosti oman pelaajahahmon liikkeisiin lyönnin suorittaessa. Lyöminen golfissa on tarkkaa hommaa ja se on otettu myös tarkoin huomioon pelissä. Lyönti tapahtuu painamalla Wiimoten liipaisin pohjaan ja rauhallisesti heilauttamalla mailla taakse ja sen jälkeen eteen, jolloin lyönti on tapahtunut. Lyöntiä ei voi vain lasauttaa menemään puolihuolimattomasti, on todella katsottava ja keskityttävä saadakseen hyvän lopputuloksen aikaan. Mailan väärä asento heijastuu heti lyöntiin, jos Wiimote on ollut lyöntihetkellä hieman väärässä asennossa. Kannattaa siis treenata lyöntejä ennen tositoimin lähtöä. Lyömistä ei opi ihan heti, mikä tekee pelistä haastavaa. Hermoja ei kannata menettää, jollei ensimmäisellä kerralla lyöminen onnistu. Kunnon perehtymisen sekä harjoittelun jälkeen peli alkaa palkita pelaajia, jolloin lyönnit alkavat sujua. Voimanhallinta lyönneissä on hieman hankala, mutta ei mahdotonta. Harjoittelulla tämäkin alkaa sujua. PGA Tour 07 grafiikkaa voidaan verrata PlayStation 2 konsolien tasoiseksi, ja joissakin kohdissa jopa paremmaksi. Peli pyörii Wii-konsolissa vaivattomasti ja tuntuukin, ettei ihan kaikkia Nintendo Wiin tehoja ole käytetty tässä pelissä. Uuden ohjainteknologian ansiosta voidaan hieman antaa anteeksi grafiikan suhteen. Pelattavuuden ollessa kuitenkin erinomaista luokkaa. Pelaajat ovat hienosti mallinnettuja oikeista esikuvista, ja ne liikkuvat aidon näköisesti eri pelitilanteissa. Samoin kentät, joilla huippugolfarit pelaavat, jäljittelevät komeasti esikuvia. Näin ollen pelaaja pääsee todellakin maistamaan sekä kokeilemaan, miltä oikeat peliviheriöt näyttävät ja tuntuvat pelatessa eri maailman kentillä. Pelin äänimaailma on toteutettu hienosti. Siihen on saatu kaapattua oikea atmosfääri pelikentältä. Taustalla kuuluvat pienet äänet, kuten lintuinlaulu ja lentokoneiden ylilentojen äänet tuovat kesästä golf-tunnelmaa peliin. Kommentaattorit ovat hieman latteita, vähäsanaisia kommentoidessaan pelaamista sekä lyöntien laatua. EA voisikin seuraavassa PGA-versiossa luoda laadultaan samankaltaiset kommentaattorit kuin NHL 07. Tiger Woods PGA Tour 07 on erittäin toimiva ja viihdyttävä kokonaisuus. Pelissä kaikki palaset ovat loksahtaneet paikoille, ja peliä voidaan luonnehtia golf-simulaatioon. Pelissä riittää pelattavaa koko perheelle, kaveriporukalle tai kenelle tahansa, jotka ovat kiinnostuneet urheilupeleistä ja golfista. Annoimme ruusuja loistavasta pelattavuudesta, haastavuudesta ja monipuolisuudesta. Risuja rapsahti pelille yleisön käyttäytymisestä ja kommentaattoreista.
Kokonaisarvosana pelille on 4/5.